hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Kaunispää on nyt niinku suuntana. Meillä on vähän järeempää reppua, mutta tossakin näkyy mukana. Ja ollaan valmistauduttu menemään tonne valo päälle ja sieltä sitten kohti Kuukkelinlampea ja sieltä kiertämään Luttotuvalle. Ei tiedä miten jaksetaan, eikä näin pitkää hiihtolenkkiä ole koskaan lähdetty edes kokeilemaan. Mutta katsotaan nyt mitä tästä tulee. Keli on ihan kiva, ei tuule kauheasti ja aurinkokin paistelee, vaikka luvattiin, että tänään olisi ollut ihan kokonaan pilvinen päivä, mutta toisin kävi. Pakkasta on vähän enemmän kuin tykkäisi, mutta ollaan valmistauduttu tähän reissuun niin, että meillä on repussa vaihtovaatteita sitten, jos kastuu hiestä noissa nousuissa, niin saadaan heitettyä uutta kerrastoa niskaa. Tätä siltaa ei ole tullutkaan vielä koskaan ylitettyä. Tuhannen kertaa menty alta. Pulkkamäessäkin tuli tässä silloin jo käytyä. Siitä tulikin hyvä video, mikä laitettiin. No, nyt se sama kipuminen sitten. Sukset jalassa. Paljon riittää nyt sit kapuumista. 2.9 se oli. Näet ylöspäin. Kyllä tulee hienoa kohtaa siinä kyllä mökki. Eiköhän se tästä olla homma etenemään. Päästään tonne ylös. Joskus. Mahdettiinkohan haukata vähän liian iso palo tässä. Tää näyttää aika raalta tää nousu tonne. Kaunis päällekin jo. Tää ei olisi sit se ainoa raaka nousu. Tämmöstä varmaan on luvassa tänään paljon. Tätä haarakäyntiä. Ihan on netin näköistä täälläkin. Kun ylemmäs noustaa. Melkoista kapuumista. Kyllä sitä vaan jo aika korkealla ollaan. Kyllä tää tässä etenee, vaikka onkin hikistä hommaa. Nyt se kääntyikin sitten alaspäin. No voi hemmetti. Ei olisi mun puolesta tarvinnut. Kyllähän tää joutuu täällä semmoseen matkaan jonkin verran pujottelemaan edes takaisin. Ja täällä on aika paljon tätä mökkiä nykyään, niin ei nyt ihan joka pihan läpi voi hiihdellä. Ei oo tullut täällä oikein käytyä näissä pyörimässä. Sen verran persaukisempaa väkeä, ettei oo mökkiä täällä. Näin korkealla täällä Kaunispään rinteellä. No taas tullaan alaspäin. Mihin tää nyt oikein perustuu? On kyllä nättiä täällä. Olis se kiva täälläkin olla tietysti mökki, mutta siinä on vaan se, että tältä kun lähtee hiihtämään, niin tänne on kauhean ähinä ja puhina takaisin tänne ylös. Ei se oikein kiinnosta sinne viimeisenä, mutta toisaalta valintojen maailma. Hituu sen vaivattomammin kävi, kun mentiin tuosta pyörällä ylös. Ylös ollaan tultu, mutta matka on vielä pitkä. Huhhuh. Tonne noin. Ihan tolkuttoman raaka nousu. Ei ole vielä tullut noustua tällaisia. Viimeksi joskus niin monia vuosia sitten kiilo päälle, että siitä on aikaa ja ei oikein muistikuviakaan. Oho. Melkein olisi ehkä kannattanut, nyt kun miettii uudestaan, niin meidän reittisuunnitelma tehdäkin niin, että ei oltaisi noustu tänne Kaunispäin lainkaan, vaan lähtenyt tonne Luttotupaa kohde ja ottanut siitä sitten vasurin ja noussut sinne palopäätä kohde. Katsotaan nyt millaita se käy, että onko tää liikaa meille, että eka noustaan tää Kaunispää ja sen jälkeen sitten tulisi se palopää. No, aika näyttää. Nyt ainakin näyttää hiton kauniilta. Otetaan neiti kiinni. Kai täällä ylhäällä vaan niinku noi maisemapalkitteita hikoilu kyllä oikein hyvin. Huhhuh. Melko raaka nousu tähän loppurpistykseksi. Huhhuh. Kyllä on niinku keksinyt jyrkän kohdan tähän nousta. Onkohan tää muuttunut vähän tää
ladun sijainti silloin, kun toi on rakennettu tää uusi hotelli tää. En tiedä. Huhhuh. Huippu löytyy. Joo. Moita kuru 8,5. Tonne suuntaan, eli palopään yli tarvis mennä. Ja kyllä se siitä sitten. Katsotaan, mitä tästä laskusta tulee. Tää voi olla aikamoinen. Koitetaan nyt mennä sille rauhalliseen tahtiin, ettei mennä nurin tässä, kun maisemat on ihan mahtavat. No just toi! Niin, tässä vauhdissa uskaltaan ottaa. No se täytyykin sitten jo tässä vauhdissa ruveta jarruttelemaan, jos näyttää siltä, että tulee liian hurjaa. Kyllä se sujuu, kun älä päästä sitä vauhtia kasvamaan liian kovaksi. Joo. No kyllä tässä kiva lasketellaan. Mä luulen, että mä itse otan vähän kovemman vauhdin tässä. Katsotaan se. Neiti, pysähdy! Ehkä neiti siellä perässä pärjää ja jarruttelee, tulee omaa tahtiinsa. En mäkään tässä nyt mitään ihan hullun tavalla varmaan ota. Katsotaan. Olisi tietysti voinut laittaa noin hiihtolasi, niin näkisikin jotain. Rupee saman tien silmät vuotamaan, niin tää on aika moista. Hoplaa, kyllä sitä täytyy vähän jarruttaa. Tulee mutka. Eikä tiedä millainen mäki sen takana on. Kyllä tämä sujuu. Vähän jännittävää. Ei ole ihan näin paljon tämmösiä pitkiä isoja laskuja tullut tehtyä nytten. Niin. Oho. Jaha, täällä tulee sitten oikein näköjään kylttiä, että vaarallista laskua luossa ja sit loppuu tässä kohtaa näköjään latuki. Mitäköhän neiti tosta selviää. Jäädään tonne mutkaan odottelemaan. Katsotaan millain siinä käy. Hyvin se meni. Mut oli vähän liian varovasti. Se olikin vasta harjoittelua. Huomasitko sä ton merkin tossa? Joo, tästä lähtee nyt sitten jyrkempi. Neidillä ainakin on ihan täysin opettelua tää, että miten tämmöset alamäet hoituu. No on mullakin. En oo mikään kovin hyvä tässä touhussa. Se on vähän hankalaa tämmöset. Oho, neiti otti oikein vauhtia. Toivottavasti nyt ei mennä nuriin. Oho, hyvinhän se sujuu. Sehän meni kuin vanhalla tekijällä. Oliko hyvä tuuri? Älä nyt. Se meni hienosti. Tässä saisi kyllä aika huimat vauhdit, jos lähtisi paukuttamaan tästä. Ei ole ihan niin kova luotto itsellä tähän omaan murtomaisuuksien lasketteluun, että uskaltaisin ottaa mitään ihan hillitöntä vauhtia. No niin. En tiedä, kasvaako neidin vauhti nyt sen takia, kun ei osaa tätä jarruttamista, vai sen takia, että löytyy uskallusta. Lähän se alkaa sujua kaikki noin jo. Hienosti. Ei se ole vaan, kun harjoitusta, niin onnistuu kaikki tollaset. Yllättävän kova vauhtikin. Juu, mä just mietin, että tuliko se vauhti sen takia, että sä et oikein hallitse tuota jarruttamista, vai sen takia, että uskalsit mennä? Sekä että. Kyllä siinä vähän hirveästi, kun ajattelin jotenkin, että ei vaan saa vauhtia pysymään. Sekä että. Menee hienosti. Ahjaa, kun täällä on nätin näköistä tää maisema. Tämmöstä kivaa laskua. Niin. No, olipahan siinä ainakin nousua aluksi, että sietääkin olla kiva lasku sen jälkeen. Mutta tämä kun päästään alas, niin sitten alkaa ryki sinne palopäälle. En odota ihan innolla sitä, mutta käymme tästä nyt suoriudutaan. Kyllä tää on meille aikamoinen uroteko on, jos me tää reitti oikeesti selvitetään. Joo, kauhea vauhti. No niin, nyt ei näytä hyvältä. Vähän hapuilevaa askelusta. Ei, kyllä se vaan onnistuu. Ei näytä kovin jyrkältä. Kyllähän tuokin sulta onnistuu jo. Ei oo oltu vielä tosiaan näin isoissa mäissä, niin neiti on vähän jännittänyt, että millain toi onnistuu nostaa tää suksi tästä ladulta pois ja sit jarruttaa. Se oli vaan just sitä jännitystä siitä, kun ei oo päässyt sitä oikein kunnolla harjoittelemaan, kun sitä on vaikea tasaisella harjoitella. On kyllä pitkä ja kiva lasku ollut. Oh, nyt täytyy vähän muu jarruttaa, ettei käy
hassusti. Oo, siitä vaan. Taidettiin ne jyrkimmät kohdat nyt selättää siinä, ettei tää nyt enää näytä oikein miltä. Mimmonenkohan se mahtaa sitten olla sieltä palopäältä lasku? No, se nähdään tulevaisuudessa. Tämä oli julmetun pitkä lasku. Oikein hieno. Lähteekö se nyt sitten taittumaan ylöspäin, että lähdetään kapuamaan sinne palon päälle? Kyllä taidettiin lähteä. Se hauskuus loppui siihen sitten. Vai mitä? Että se hauskuus loppui siihen sitten. Saavuttiin tähän risteykseen. Nyt onkin valintojen maailma, että mitä tehdään. Tonne olisi ollut Saariselälle niin kuin 5,5, eli takaisinpäin. Tämä oli vähän niin kuin meillä semmoinen varasuunnitelma, että jos tuntuu, että ei jakseta, niin otettaisiin tuosta risteyksestä tonne. Ja siitä sitten mentäisiin suoriksi sinne Luttotuvalle sitä helppoa reittiä. Ja käydään paistelemassa makkarat siellä ja pidetään pitkä tauko. Ja sitten lähdetään hiihtelemään kotiopäin helppoa reittiä. Mutta kyllä me nyt todettiin, että me lähdetään palopäätä ylittämään ja sinne Moitakurulle päin. Tietysti, jos me ollaan aivan loppu tuolla, kun päästään tonne palopään laelle, niin mehän voidaan lasketella tähän takaisin ja lähteä tästä helpompaa reittiä, lyhyempää reittiä takaisin päin. Mut kyllä se kiinnostaisi nyt heittää toi koko kiakasu tuolta ympäri ja päätyä sinne Luttotuvalle sitten paistelemaan makkaraa ja vaihtelemaan kuivia ja lämpimiä vaatteita päälle ilta puhdetta varten, kun sieltä sitten vielä hiihdeltäisiin takaisin. Tässä on tää paloojan kota. Me ei nyt tähän pysähdytä tauolle, kun koitetaan keritä sinne Moitakurulle niin kauan, kun siellä on vielä toi kahvila auki. Mikä jääkaru sieltä tulee. Kyllä sitä kapuumista sitten vaan tuli. Tiedä yhtään, millainen tää on. Mut kun vertaa tuohon Kaunispäähän ihan sitä kautta, että kun moottorikelkalla ja pyörällä ajanut sinne ylös ja vetänyt pulkkaakin ja näin, niin musta tuntuu, että Kaunispää on sieltä huipunkieppeiltä ja juurelta aika paljon jyrkempi. Tää taitaa olla vähän tämmönen loivempi nyppylä kaiken kaikkiaan. Niin on komea kelo. Hienon näköinen. Kyllä siinä vaan nousua on tullut jo. Niin ja laskua. Tuoltahan me ollaan tultu. Ja ylöspäin. On tää aika ryki. Oho. Tää lähdettiin myöhään liikenteeseen. Moitakuru menee 3 kiinni ja kello on nyt 2. Tässä on. Menee aika tiukille suoraan sanottuna. Jaha. Mitä? Kävikö niin, että päästään nyt huipulle? Tuolta tultiin Kaunispäältä ja palopään huippu on toi kökkärä tuolla. Ja tästä sit päästään alaspäin vissiin laskemaan kohti sitä Moitakurua. Oh, vähän tuntuu epätodelliselta, että ollaan täällä edes. Suoraan sanottuna, kun karttaa kattoo, niin en mä uskonut, että tänne saavuttais. Oh. Ollaan jo aika pitkälti mun mielestä ylitetty itsemme. En oo tällä puolella Saariselkää niinku hiihdellykään vielä. Tämä on tuttua. Tästä on moottorikelkalla mennyt moneen kertaan. Aina kattellut, että kyllä tässä hiihtäjiä paljon mennyt.
varmaan monelle kauhean mikään ihmeellinen uroteko on. Toiset lähtee vetämään tätä ilman vesipulloakin ja silleen, että tosta noin heilautetaan yhtäkkiä tää muita kurokierros. Mutta mulle tää on ihan eri juttu, kun ei oo kokenut, niin tää on ihan täys seikkailu. Että rällässä nää vaan niille, kenelle tää on ihan selvää pässinlihaa ja ihan perus perjantai. Mulle tää on iso juttu, että mä oon suksinut tänne. Viileä tulee nyt noussu eka tonne hikoillu. Tää laskussa tulee pikkasen kylmä. Hanskat on aivan litiin märät ja takistakin tulee jo viima läpi, kun takki on aivan märkä ja kaikki aluvaatteet on aivan märät. Onneksi niitä on vaihtokamppeita mukana. Niille meinaa tulee tarvetta. Mikään muihin miellyttävän lasku. Tää ei oo mikään sellainen hurja, mikä sitten taas tuolla oli kaunis päälle. Tätä saa vaan lasketella ja antaa soittaa. Mitäs se neiti viipyy? Eikö se kaatunut? Hei, sieltä se tulee. Joo, kyllä se neitikin sieltä perään pääsi. En oo just kattonut kelloa. Taidetaan just keritä siihen aikaan, kun se on vielä auki. Jos ei keritä, niin sitten ei keritä. On meillä kahvia termarissakin mukana. Sitä ehkä säästelis vielä tonne vähän myöhäisemmälle, kun meillä on vielä useampi tunti tätä reissua tehtävänä. Eikö se ollut kiva lasku? Hyvin meni. Kaappas kyllä tässä vielä alkoi laskua tossa tulemaankin, että mä ajattelin, että siitä alkaisi tasainen, mutta me oltiinkin vielä vähän korkeammalla. Juu, 300 metriä enää. Moita kurru. Melkoinen reissu on. No. Saa olla ylpeä. Kyllä. Kyllä, kyllä tää sen verran hurjempi ryki, mitä meidän pari ensimmäistä hiihtoreissua. Kyllä tästä saa olla ylpeä jo, että täällä ollaan. Katsotaan vaan, kun ollaan vasta puolivälissä matkaa, että millaiseksi itkemiseksi tämä muuttuu, tämä paluumatka sitten. Mut mennään nyt käymään tuolla. Joo. Mä luulen, että noit pizzapalat kyllä houkuttelee. Sitten löytyy keittolounasta vielä porokeittoa. Siihen kuuluu hapajuurisämpylä, vettä ruoan kanssa ja vielä kahvi tai teen jälkeen. 15 € syödäänkö? Keittojuttu. Mulla on oikein hyvä porokeitto. Pitäisikö ottaa keittoa? Syödään keitot. Niin, otetaan vähän paikkoja sinne. Mä tuon teille keittoa. Joo. Joo. Nyt todella hyvä leipää. Leipä on tosi hyvä. Tää on kuumaa vielä leipä. Täytyy antaa vähän aikaa. Toivottavasti on hyvä. Olkapa aivan hyvää. Varmasti. Kiitos. Voi hyvä tuoksu aina. Jos suolaa tarvii, niin vähän voi antaa. Tuossa on joo. Yksi pulta toisessa. On hyvä. On hyvä. Onkohan kuumaa vielä? On. Ehkä lientä pystyy vähän muistamaan. Kyllä osuu nyt niin maaliinsa toi porokeitto. Aivan loistava juttu, että sai sellaista sieltä. Tommonen lämmin keitto, niin jonkin verran rupes tulee kylmä tossa. Ja siellä sai vähän lämmitellä ja vaihdettiin kuivat hanskat ja kuivat pipot. Niin nyt lähdetään sitten suksimaan kohti sitä luttotupaa. Jaha, se meni kameravaihtoon. Mulla tosta Hero 7:sta 3 akkua lopussa. No, onneksi on tää nelonen, niin saadaan nyt sitten vielä tälläkin kuvattua. Mulla on siihen muutama akku, mut niistäkään mulla ei ole mitään havaintoa, kun kauan ne kestää. Ollaan varmaan kilometri pari tuolta tultu. Ihan kivaa, ihan erilaista maastoa taas täällä sitten, mitä tuolla muualla on ollut, että tosi monipuolinen retki tälleen maastojen puolesta.
Neiti tuossa sanoi, että pikkasen alkaa olemaan jo lopussa tätä. Mutta kun meidän reissu ei ole vielä lähelläkään loppua. No, olihan tonne tietysti aika rykäsy niin kuin suoriltaan. Emme keritty ottamaan siellä Kaunispään huipulla minkään näköistä taukoa. Siitä jatkettiin saman tien, että kerittiin ylipäätänsä tonne. Mut hyvä, että kerittiin, koska tosiaan se porokeitto oli ihan mahti juttu tähän kohtaan. Tuolla on tarkoitus sitten tosiaan se vähän pitempi tauko pitää vielä ennen kuin lähdetään kohti saariselkää tuolla Luttotuvalla. Yllättävän hyvin tää on tähän asti sujunut tää matka. En tiedä sitten, jos meillä venähtää se Luttotuvan stoppi kauhean pitkäksi, niin rupeeko sen jälkeen sitten se loppumatka tökkimään? Vaikea sanoa tässä kohtaa, mutta toivottavasti ei. Mä tuossa vähän laskeskelin, että meillä menee aika myöhään täällä. Voi olla, että tulee jo pimeetä, eikä meillä ole edes otsalampuja. No, mitä siinä seurailee vaan. Latua sit jos niin käy. No, ei kai. Tarvis vielä saunaa keritä ja ehkä vähän pestä jotain pyykkiäkin. Ja täytyis ruveta hankkimaan täältä etelään lähtöä, mikä ei kiinnosta sit kumpaakaan pätkän vertaa. 3 viikkoakaan ei riitä täällä. Täytyy kyllä sanoa, että vähän ehkä täällä muuttu maisemat tylsemmiksi. Ei enää ihan niin upeita mestoja, mitä tuolla korkeammalla oli. Vähän tämmöstä mettää. No, kyllä täälläkin hiihtelee. Tietäis vaan yhtään, kuinka paljon kilsoja vielä jäljellä tässä sinne Luttotuvalle. Toivottavasti ne ei enää tähän aikaan sit siellä Luttotuvalla on hirveästi jengiä, ei luulisi. Alkaa olemaan niin kuin iltapäivä jo kohta kääntymässä illan puolelle, niin siellä saisi olla ihan rauhaksilteen, kun täytyy kaikki vaatteet vaihtaa. On hikoillut niin paljon, että kaikki on ihan litimärkää, niin täytyy vetää ihan melkein munasilleen siellä, niin mielellään silloin ei ole ketään muu kattelemassa. Juu, kyllä se Luttotupa vaan löytyi. Oli suht easy tämä väli. Tosi helppoa tulla tänne tuolta Moitakurulta. Kyllä me hyvin suunniteltiin, että lähdettiin kiertämään tätä näin päin, että ensiksi toi Kaunispää ja Palopääylitys ja sitten tämmöstä easympää tänne. Mennään katsomaan, miltä sen sisällä näyttää. Mahtaakohan siellä olla vielä tulet? No, katsotaan. Aika mustaa on. Muutama klapikin tässä on onneksi vielä. Vähän tuota. Täytyy hakea pussi. Tänne ei ole vaivautunut aiemmat tuomaan. Olipahan tehtyä nyt se kunnon tulet tonne ja saada mökkiin vähän lämpöä ja kamppeita kuivumaan ja kuivempaa aluskerrastoa päälle ja niin edespäin. Saatiin vaihdettua kuivat kerrastot ja päällysvaatteet kuivumaan ja aika paljon meillä kaikennäköistä kantamusta oli, pari kaljaa, makkaraa, kahvia, maitoa. Sinappia tietysti ja vaahtokarkkia, että nyt on kannettu roinaa tänne oikein niin kuin urakalla ja nyt pidetään pitkä tauko täällä. Ai, kyllä on niin, kuin niin voittajafiilis meillä molemmilla, että me ollaan päästy tää tänne. Siis toi on meillä aika kova juttu, koska meidän pisin hiihtoreissu tässä aikaisemmin on ollut se, mistä mä videonkin tein, vajaa 15 kilsaa. Niin on tää ihan eri juttu, kun siellä laitetaan 10 lisää, niin ei voi puhua niinku samassa lauseessakaan siitä, kuinka paljon raskaampaa, mutta nyt kun 3 viikkoa täällä ollaan oltu, on hiihdelty semmoisiakin reissuja, mitä ei ole kuvattu, ja liukulumikenkäyty ja pyöräilty ynnä muuta, niin kyllä on hiihtokunto kasvanut. Et ei tämä olisi onnistunut ekana lenkkinä, niin kuin ei millään. Et kyllä se on vaatinut se 3 viikon kuntokuurin.
aurinkokin tuli vielä tervehtimään. Oikein komia. Näytti jo siltä, että se on pilvistä tästä koko matka eteenpäin, mutta kyllä se vielä pienen tommosen rykäsynä antoi itsestään. Kiva paikka. Tämmönen sympaattinen tupa. Ja tuossa virtaa vesikin, että täällä saa kyllä vesitäydennyksenkin tehtyä, jos tarve vaatii. Voi paska, täällä on vielä vanhat vaatokarkit. No. Voi voi. Ei se haittaa. Vähän lisää matua makkaroihin. Kaikkea sitä. Yhdistää. Jaa, hiihtoreissu on paras vaihe taas. Ai ai ai. Kyllä on hyvä. Sitten makkara itäneidille. Oikein hyvä tauko oli. Saatiin kaikki päällysvaatteet kuivattua tuolla ja vaihdettiin tosiaan kuivaa kerrastoa. Niin nyt on tää viimeinen 8 kilometriä sitten mökille. Niin mukava mennä. Toki nyt vähän venahti tuo tauko, niin voi olla vähän hankala saada taas lihakset lämpenee tähän touhuun. Se on kun pitää pitkän tauon, niin semmoista. Mutta tästä nyt sitten Lutto jokiko tuo on, niin sitä seuraillaan tonne laskettelukeskukselle ja sieltä lähdetään sitten keskustan suuntaan ja siitä me mennäänkin ohi, kun meidän mökki on siellä vähän keskustan jälkeen. Alkaa sen verran olemaan noin akut sun muut sippi näistä mun kameravehkeistä ja lunta sataa ja toi aurinkokin alkaa laskemaan silleen, että tää tulee sen verran hämärää, ettei täällä parane enää kuvailla yhtään sen enempää, kun ei siitä saa enää niin hyvää settiä. Meillä on tässä vielä vähän hiihtomatkaa ja sitten ollaankin takaisin mökille ja lämmitellään sauna ja valmistaudutaan vääjäämättömään paluuseen etelään. Ihan mahtava reissu on ollut tää. On ollut todellakin. Ja mikäli tänne asti oot kattellut, niin pistä kanavalle tilausta ja videolle tykkäystä. Kaikkea kivaa on tulossa vielä lisää. Harkitse myös kanavani jäsenyyttä. Jäseniä kanavallani on jo 20. He näkevät videoni viikkoa tai paria ennen muita ilman mainoksia. Jäsenille on tarjolla myös sellaisia videoita, jotka eivät muille näy lainkaan. Jäsenyys maksaa vain 99 senttiä kuukaudessa ja sen saa halutessaan asetettua niin, ettei se automaattisesti uusiudu. Jäsenille näkyy kommenteissa hieno laama jäsenmerkki ja uudet jäsenet saavat liittyessään jäsenmaininnan tähän tyyliin. Tuorein jäsenkanavallani on Kenneth S. Kiitos paljon jäsenyydestä. Kun katsoit tämän videon ihan tänne asti ilman, että klikkasit pois, niin yllärinä vielä muutama minuutti matskua tuosta meidän reissun lopussa. 400 metriä tultu, 6,8 saariselälle ja meillä vielä pari päälle. Mistä toi tosta lähtee? Jaha, se lähtee Vellinsärpimä ja Luulampi, Kiilopää. Mä oon tosta fillarilla mennyt kyllä, mutta ei oo kyllä tehnyt mieli lähteä hiihtelemään noin pitkälle. Ehkä ensi talvena, kun nyt jo tämmönen retki tehtiin, niin kyllä se seuraavaksi täytyy sitten ruveta kattelemaan noita, mitä on tosta tonne justiinsa se reitti, mikä menee sieltä Luulammelle tuolta Vellinsärpimään ja sitä kautta.
aikaisemmin ei ole ollut toivoakaan, mutta kyllä tässä kunto tähän hommaan kasvanut ihan siis kohisten. Kylläpä meillä kävi hyvä tuuri, että kun oltiin tuolla ylhäällä hienoissa maisemissa, niin aurinko paistaa, kun nyt tää loppumatka onkin sit tämmöstä lumisateessa menemistä. Eipä tää nyt niin erikoinen tämä olekaan tämä pätkä tonne takaisin Saariselälle. Mutta on tää kyllä, tää on aika helppo. Ja tää on ihan kiva silleen hiihdellä vaikka edestakas käymään tuolla luttotuvalla. Et ei tarvi lähteä kiertämään välttämättä tonne Muitakurulle asti. Et tästä kyllä ihan saa kivan retken, kun käy paistavassa makkarat tuolla luttotuvalla ja sitten menee takaisin samaan reittiin. Suosittelen. Mutta kyllä tää, kun kiertää tuolta oikein pitkän, niin kyllä se kalja ja makkara palkitsee paremmin. Joo, mitä? 2,5 kilsaa on tultu. Tää on muuten nyt se risteys sitten, että tää oli se meidän B-suunnitelma. Elikkä jos me ei oltais jaksettu sitä ylös, sitä palopään kiipeämistä, niin me oltais tultu tähän ja menty tästä sitten tuonne luttotuvalle paistamaan ne makkarat. Ja sitten tätä samaa reittiä Saariselälle. Taikka sitten, jos oltais ihan väsähdetty, niin oltais tultu tuolta alas ja lähdetty tuosta suoraan Saariselälle. Et se on niinku tosiaan tommonen hyvä, se on ihan selkeä tommonen oikopolku, että siitä pystyy sitten oikaisemaan. Mutta tuolla Kaunispäällä kyllä tuli mieleen, että ai hemmetti, me oltais kyllä se Kaunispääkin voitu skipata sillä, että oltais tultu tähän risteykseen, menty tonne, kauttu Palopäälle ja sit sieltä Moitakuru luttotupa. Mutta onneksi lähdettiin tekemään se Kaunispää. Se oli aika raaka nousu, mutta onneksi oli heti aluksi. Joo, kyllä. Ei mitään, jatketaan. Ei tarvittu B-suunnitelmaa. Mennään edelleen aan mukaan, eli kohti Saariselkää. Tultiinko me vasta 300 metriä viime risteyksestä? Voi hitto, jatketaan. Viimeiset 2 kilsaa oli kyllä ihan hirveetä. Pitkät kilometrit. Kyllä se siitä sitten päästiin tänne, mutta oli se aikamoinen. Otetaan 25 kilometrin reissulla pienet. Oho. Sitten sauna. No niin, laitappa sitten kommenttia, jos katsoit tämän videon ihan kokonaan tänne saunan lauteille asti.